Eikö mä? On viimeinen totta. Thank you.
kimpassa se, kun sä hyppäät pois kanssa. Joo. Kunto nää riitettä. Juuret tuossa niin. Tää on ihan sairas. Mitä? Tää on ihan sairas. Eri himää käy tämmöset lähdekkää. Tällä kunnolla vielä. Tällä kunnolla vielä. Neljä. Niin, otatko neljä kierrosta jo? Joo, ei mitään toivoa. Mitään toivoa.